Morjesta, mä oon Santeri Harja ja mä olen ammatiltani urheiluhieroja. Ja mun harrastuksiin kuuluu vahvasti striimaaminen ja pelaaminen. Ja mun striimejä voi tulla seuraamaan Twitchin puolelta, mut löytää Twitchistä nimellä Chanttu22. Ja Lead Gaming on tarjonnut mulle mahtavan mahdollisuuden ja he antoi mulle tämmösen pelituolinsa käytettäväksi. Mä oon nyt tätä käyttänyt noin 3 viikon ajan ja kerännyt vähän huomioita ja mielipiteitä siitä tuolista näin ergonomian asiantuntijan näkökulmasta. Ja mä haluan tässä videossa tuoda teille vähän näitä pointteja ilmi, että miksi mun mielestä tämä Lead Gamingin pelituoli on erittäin hyvä vaihtoehto ergonomisesta näkökulmasta katsottuna. Ja myöskin tuoda muita yleisiä pointteja, että miten just sä pystyt parantamaan sun ergonomiaa pelatessa. Ja siellä varmaan moni miettii etenkin ehkä nuoremmista katsojista, että ei mulla ollut mitään vaivoja, ei mulla ollut mitään ongelmia, ei ollut mitään niin kuin selkäkipuja yms. Niin mä suosittelen silti katsoa tämän videon ja miettiä sen jälkeen sitä omaa ergonomiaa, että pystyy sitä pienillä teoilla vähän parantamaan. Koska vaikka sulla ehkä nyt ole se selkä kipeä ja vaikka sulla ehkä päätä särje, niin jos sä jatkat vuosia huonolla ergonomilla pelaamista, niin se tulee valitettavasti kostautumaan ennemmin tai myöhemmin, kun ikää tulee lisää ja vuosia vierii siinä harrastuksen parissa. Niin sä pystyt aika pienillä teoilla estämään tulevaisuudessa mahdollisesti jopa aika isotkin ongelmat. Mä en halua tähän väliin pelotella ketään millään, mutta mä haluan vaan niin tuoda ilmi, että kuinka tärkeä asia tämä ergonomia on pelaajalle. No mikä sitten on hyvä ja ergonominen peliasento ja miten tämä Lead Gamingin pelituoli sen mahdollistaa? No ensinnäkin lähdetään liikkeelle siitä, että tämä on mun ensimmäinen pelituoli, mitä mä ikinä olen testannut, minkä olen ikinä omistanut. Ja mulla ei sen takia ole niinku hirveästi vertailukelpoisia tuoleja niinku suoraan täältä pelituolirintamalta, mutta mä vertaan tää nyt lähinnä niihin keskihintaisiin toimistotuoleihin, mitä mulla on aikaisemmin ollut pelatessa käytössä. Ja lähdetään ensinnäkin siitä liikkeelle, että tää tuoli on ensinnäkin älyttömän tukeva ja tarpeeksi leveä. Eli se ihan, että tässä on tarpeeksi leveä tää istumaosa sekä selkäosa, niin tuo sen, että sä pystyt oikeasti pitämään sun kroppas huomattavasti rennompana, kun sitä leveyttä on tarpeeksi, että se on oikeasti koko sun kroppa niin kun tukeutuu tätä tuolia vasten, niin saat oikeasti pidettyä itsesi huomattavasti rennompana tässä. Ja sitten toinen pointti on se, että kun sä haet sun selälle ergonomista asentoa, etenkin tonne alaselälle, mennään siihen kanssa kohta myöhemmin lisää, mutta kun sä haet sun selälle ergonomista asentoa, niin usein aikaisemmissa tuoleissa, mitä on käyttänyt, niin sulla jää niin kuin niskan ja niskatuen tai niin kuin päätuen väliin jää tilaa. Eli sä et saa niin kuin niskaa siihen sille kohdistetulle kohdalle siihen kiinni, vaan se jää vähän niin kuin irti siitä, jolloin se joudut enemmän tai vähemmän jännittää sun niskaa staattisesti. Ja tässä tuolissa se on tosi hyvin mun mielestä ratkaistu, eli täällä on tämmönen aika iso ja tukeva, sopivan pehmeä niskatuki, ehkä niskatyyny enemmänkin. Niin tää on tosi iso plussa mun mielestä, eli tää mahdollistaa sen, että sä pystyt pitämään niskan rentona siitä huolimatta, että sä pidät sun selkää ergonomisesti hyvässä asennossa. Ja sitten siitä selän ergonomiasta, eli miten se on sitten hyvässä asennossa, niin sulla kuuluisi tulla istuessa alaselkään semmonen luonnollinen notko sinne, minkä mä oon nyt itse saanut tässä lähiaikoina ihan hyvin opeteltu. Mulla ei todellakaan ollut aina mikään hirveän hyvä ergonomia, mutta on nyt opetellut pitää sitä selkää semmoisessa luonnollisessa rennossa asennossa, johon kuuluu se pieni notko tonne alaselkään. Ja isona apuna tässä alkuun opetellessa sitä luonnollista asentoa on ollut tää pelituolin mukana tuleva tyyny tonne alaselkää varten. Eli tän kun asettaa tänne alaselälle, alaosa on tätä selkätukea, niin tää laittaa sun selän aika luonnollisesti siihen sopivaan notkoon, mikä siellä kuuluisi olla. Ja mä oon sitten sen jälkeen, kun mä oon tän tyynyn kanssa totutellut ja opetellut sitä oikeaa asentoa, että millainen se on, niin mä oon sen jälkeen tykännyt itse aika paljon istua ilman tätä tyynyä, mutta etenkin alkuun suosittelen vahvasti laittaa tän tyynyn sinne alaselälle, jotta sä opit huomaamaan, että mikä on se oikea asento sulle.
Ja kyllä mä tätä tykkään muutenkin nykyään, etenkin jos mä vedän pidempiä pelisessioita, niin laittaa sinne muistuttamaan mua siitä oikeasta asennosta ja ehkä vähän vähentämään sitä myöskin sitä selän rasitusta, mutta semmonen oikeanlainen pieni rasitus sun selälle, semmonen aktivoiva, ei ole missään nimessä pahasta, mutta pitkissä pelisessioissa etenkin, niin suosittelen tätä tyynyä käytettäväksi. Ja sitten voitaisiin seuraavaksi käsitellä noi käsinojat. Eli ensinnäkin ensimmäinen juttu, mikä tulee näihin käsinojiin, mitkä tässä Lead Gamingin pelituolissa on, niin todella iso plussa niissä on se, että ne on säädettävät. Eli siis nimenomaan korkeus on näissä säädettävä. Ja se tuo sen, että sä pystyt varmistamaan, että sä pystyt pitämään sun olkapäät ja hartiat rentoina, eikä niin, että ne on vähän koholla ja koko ajan jännityksessä. Se on todella, todella tärkeä osa ergonomista peliasentoa. Eli oikeastaan se simppeli vinkki, minkä mä annan sulle käsitukien säätämiseen, niin säädä ne sellaiselle korkeudelle, että sä pystyt pitämään sun olkapäät ja hartiat rentoina. Ei niin, että ne on vähän ylhäällä, ne on vähän jännityksessä. Ja niin, siinä on simppeli neuvo, miten sä voit parantaa sun ergonomiaa säädettävillä käsituilla. Sitten voitaisiin seuraavaksi puhua vähän noista jalkojen asennosta ergonomisessa peliasennossa. Eli ensimmäinen juttu, sulla tulisi olla jalkapohjat kokonaan lattiaa vasten. Itellä ainakin isoksi ongelmaksi on muodostunut se, että etenkin kun mä keskityn siihen peliin, enkä todellakaan siihen peliasentoon, niin mulla nousee kantapäät jostain syystä maasta ylös. Mä en tiedä, onko muilla sellaista, mutta mä ainakin jostain syystä niinku varvistan tavallaan jalkoja pelatessa. Eli mulla on vaan päkiät ja varpaat lattiassa kiinni. Niin ergonomian kannalta parasta olisi se, että sulla on koko jalkapohja lattiaa vasten. Ja mitä tulee muuten jalkoihin, niin polvien tulisi olla noin 90 asteen kulmassa. Ja tässä tuolista moni mainita, että tässä tuolissa on totta kai säädöt, että saat säädettyä istumakorkeutta, jonka mukaan sä sitten säädät myöskin jalkas sopivaan kulmaan. Eli voit ottaa noin 90 asteen kulma polville. Ja tästä tullaan taas sitten päästään siihen, että tärkeä osa ergonomiaa myöskin hyvän pelituolin lisäksi niin olisi säädettävä pöytätaso, mistä sulta löytyy näytöt. Niin kun sä säädät sun istumakorkeuden sopivalle korkeudelle, niin jotta siitä on oikeasti hyötyä, niin olisi tärkeää, että sulla on myöskin sitten näytöt sopivalla korkeudella. Eli kun sä oot säätänyt sun istumakorkeuden sopivaksi, niin se tulisi pystyä katsomaan aika lailla niin kuin kohti suoraan eteenpäin sun näyttöjäs. Eikä niin, että sulla on esimerkiksi katse vähän alaspäin, jolloin sulla jännittyy niska staattisesti, turhaa rasitusta sinne, turhia kipuja. Tai jos sä nyt katsoo yläviistoa sun näyttöä vielä ehkä jopa näin paljon, niin sun tulee turhaa staattista jännitystä kaulaan, turhia kipuja sinne. Joten kannattaa pyrkiä siihen, että sä pystyt katsoa aika lailla suoraan eteenpäin. Ehkä, jos ei se ole ihan kohti suoraan, ehkä mieluummin ihan hitusen verran alaviistossa, mutta hyvin lähellä sun silmien korkeutta. Yhteenvetona mä sanoisin, että tää Lead Gamingin pelituoli tarjoaa sulle kaikki tarvittavat eväät loistavaan ergonomiaan pelatessa, ja loppu on sit oikeastaan vaan sut itestä kiinni, että miten hyvin sä toteutat sen. Etenkin kilpapelaajille, joilla se pelimäärä on useita tunteja päivässä, päivittäin, niin mä suosittelen vaihtelua sun peliasentoihin. No sit rupeaa miettimään, että mitä niinku muita variaatioita on, että mehän just äsken käytiin läpi, että mikä on niinku hyvä istuma-asento pelatessa, ergonomisesta näkökulmasta katsottuna, niin oikeastaan rehellisesti sanottuna näin pelaajan näkökulmasta, niin siihen sun pelisuoritukseen, kun sulla on se hektisin hetki siinä menossa, jos vaikka itse puhun tuolta FIFAn maailmasta, mitä pelaan, niin jos sulla on se matsi siinä käynnissä, niin ei siihen oikein ole muuta hyvää ratkaisua kuin se, mitä äsken käytiin läpi. Ja oikeastaan sekin on sitten vähän, että rehellisesti sanottuna itselläkään ei välttämättä aina siinä tiukimmissa matseissa niin välttämättä pysy se ergonomia täydellisenä koko matsin aikaa. Siinä tulee vähän etukyyryä, siinä tulee vähän varmistettua jalkoja. Mutta se ei olekaan se pointti, että sulla pysyisi niinku 100% sun pelisuorituksista ergonomia täydellisenä. Vaan se, että jos sä kiinnität siihen vähän huomiota, että sä niin kun, silloin kun sulle ei ole se tiukoin mahdollinen hetki siellä matsissa, että sä kerkeet keskittyä sun asentoon, niin teet sen edes silloin.
niin se tuo sulle positiivisia tuloksia. Se ei tarkoita sitä, että sun pitää joka ikinen sekunti, mitä sä vietät pelatessa, niin istua täydellisessä asennossa. Mutta jos sä teet sen edes suurimman osan ajasta, niin siitä on hirmu suuri hyöty. Ja sitten tulee tähän, että mitä muita vaihtoehtoja on, niin esimerkiksi itselle, jos käytän esimerkkinä tuota FIFAa, mitä itse pelaan, niin siellä tulee pelien lisäksi käytettyä paljon aikaa myöskin niin kuin menussa, Ultimate Teamin marketissa. Tulee tehtyä semmoisia juttuja, mitkä ei vaadi 100% fokusta siihen tekemiseen, vaan niitä voi tehdä siinä vähän niin kuin ei niin keskittyneenä. Niin siinä kohtaa hyväksi vaihtoehdoksi tulee seisalteen oleminen. Ja se, kuten varmaan moni sieltä, ketä enemmän pelaa, niin tajuaa, niin se ei tosiaan oikein toimi, ainakaan omasta mielestäni. Siinä kohtaa sun pitää oikeasti saada hyvä fokus ja hyvä suorituskyky siihen peliin, mutta tuollaisessa niin oheistoiminnassa, missä se ei ole niin tarkkaa se niin just valikossa ja muuta, niin voi ihan hyvin suorittaa ne seisallaan. Ja tässä kohtaa tulee myös tärkeäksi pointiksi se säädettävä pöytätaso, mitä mä suosittelen kaikille. Niin tässä kohtaa se tulee älyttömän tärkeäksi, koska sun korkeus, miltä sä katsot sun näyttöjä, muuttuu tosi radikaalisti, kun sä nostat seisomaan. Ja siinä taas pätee sama juttu, mitä käytiin tuossa videolla aikaisemmin läpi, että se näytön pitäisi olla suunnilleen sun silmien korkeudella tai ehkä ihan hippasen alaviistossa, jotta sulla ei tule niitä niska- tai kaulakipuja. Joten sulla olisi tärkeää saada säädettyä ne näytöt taas sitten, kun sä seisot, niin sopivalle korkeudelle. Ja paljonko mä suosittelen sitten suhteessa seisomista ja istumista pelatessa, niin no tietenkin sen pelisuorituksen niin kuin mukaan, että paljon siinä on mahdollista ottaa ylipäätään seisontaa niin kuin siihen osaksi pelaamista, että vähän sen mukaan mennä pelaaminen edellä. Ja sitten jos se sun pelaaminen on sen tyylistä, että se mahdollistaa paljonkin seisomista, niin se on tosi yksilöllistä, että paljonko sitä nyt sit kannattaa ottaa siihen arkeensa mukaan, mutta mä sanoisin, että ehkä semmoinen keskiarvo, että sä seisoisit ehkä 1/4, 1/3 päivästäsi, niin se on aika hyvä omasta mielestä. Mutta kuten sanoin, se on yksilöllistä, joten kannattaa testata ne omat rajat, että mikä sulle sopii. Se riippuu vähän sun lihastasapainosta, se riippuu sun nivelten kunnosta, se riippuu sun geeneistä, se riippuu älyttömän monesta asiasta, että missä suhteessa se on just sulle hyväksi. Mutta tässä oli oikeastaan mun semmoset pääpiirteet, tärkeimmät asiat ergonomiasta. Juttu riittäisi vieläkin hirveästi. Ehkä tästä on joskus tulossa lisäinfoa, mutta koitetaan pitää tämä video järkevän pituisena, joten tässä välissä mä kiitän sua ajasta, kun katsoit tämän videon. Jos sul heräsi jotain kysymyksiä tai haluat tietää lisää ergonomiasta, niin ota vaikka se mun Twitch-kanava seurauksen, se löytyy siellä Twitchissä nimellä Zanttu22, ja tuu vaikka striimiin, chattiin, kun mä oon livessä, niin heittää lisäkysymyksiä ergonomiasta, jos haluat, niin mä koitan vastailla parhaani mukaan, mutta ei siinä, mä kiitän sun ajasta, kun katsoit tämän videon, ja se olisi moro!